Moi taas, kuuluuko mun ääni? Joo, kuuluu. Kuuluu. Joo, kaikki ok. Hyvä. Miten teillä menee tänään? Ihan hyvin. Vähän väsyttää, koska mulla oli pitkä koulupäivä. Sama täällä. Meillä oli tänään paljon tekemistä. Mulla oli onneksi lyhempi päivä, mutta aamulla oli tosi aikainen herätys. Kuulostaa tutulta. Ajattelin, että tänään voitaisiin jutella ihan tavallisesta arjesta. Millainen on teidän koulupäivä yleensä? Okei, se sopii. Joo, voitaan kertoa. Mä kuuntelen ensin. Ei mitään kiirettä. Liisa, haluatko aloittaa? Joo, no arkena mä herään yleensä 7 aikaan. Aamulla mä syön nopeasti ja lähten kouluun. Mun koulupäiväni alkaa usein 8. Onko teille pitkät koulupäivät? On joskus. Tänään mulla oli 4 oppituntia putkeen ja sen jälkeen oli aika väsynyt. Entä koulun jälkeen? Yleensä mä menen kotiin, teen läksyt ja kuuntelen musaa. Joskus tapaan kavereita, mutta arkipäivinä mulla ei aina ole aikaa. Entä Markus? Sun päivä on vähän erilainen, eikö niin? Joo, mä opiskelen ammattiopistossa eli amiksessa. Ja meillä on paljon käytännön oppitunteja. Mä herään aikaisin, koska mun matkani kouluun kestää melkein tunnin. Se on pitkä matka. Niin on, mutta koulussa on ihan ok. Mä tehtän paljon ryhmätöitä ja projekteja. Koulun jälkeen mä oon usein ja aika väsynyt. Teetkö vielä jotain illalla? Joskus urheilen tai pelaan videopelejä vähän, mutta usein mä vaan lepään. Sofia, miltä sun arki alkaa? Mun päivä alkaa myös aikaisin. Mä käyn lukiota Narvassa ja mulla on paljon kieliä koulussa. Se on kiinnostavaa, mutta joskus myös rakasta. Mitä sä teet koulun jälkeen? Mä menen kotiin, teen läksyt ja katson YouTubea. Illalla yritän mennä ajoissa nukkumaan, mutta se ei aina onnistu. Kuulostaa aika tutulta kaikille. Mun päivä on myös aika samanlainen. Koulu, läksyt ja vähän vapaa-aikaa. Joo, arkipäivät menee nopeasti. Viikonloppuna odottaa aina. Todellakin.